Nää oli sit ihan totta. Au. Sun vuoro. Miks mä kaatuillaan koko ajan? Ai. Noin. No tääkin on, tää ei oo totta, mutta mä keksin tän just. Olipa kerran 4 ystävistä. Ja yhtäkkiä salama iski, valot meni pois. Ja sitten joku tuli heidän taakseen. He eivät nähneet mitään. Ja sitten yhtäkkiä kun valot rapsahtivat takaisin, heidän takana oli murhaaja. Ja se oli näiden ystävisten loppu. Oho. No nyt on mun vuoro. Mä en keksi hirveästi mitään kauhua, mutta mä yritän. Olipa kerran 2 ystävistä, jotka leikkivät pellolla. Oli valoisa päivä, mutta sitten tuli ilta. He olivat metsässä keskellä peltoa ja sitten tuli pimeä. Ja sitten heidän takanaan oli karhu. Ja sitten nämä ystävykset päätyivät karhun ruoaksi. Ja se oli näiden ystävysten loppu. Okei, ei enää kerrota mitään kummitustarinoita, koska mä alkaa jo ärsyttää nämä kummitustarinat. Pistetään valot takas. Joo. Hei, on niin myöhä, ettei enää ulkoakaan tule paljon mitään valoa. No ei pistetä enää valoja. Mennään jo nukkumaan. Ei jaksa enää. Mä kaatuilenkin jo koko ajan, kun mä oon niin väsynyt. Okei, hyvä idea. Mitäs sä sanot? Oliks hyvä idea? Joo, niin mustakin. Äkkiä peiton alle lämpimään. Sitten enää minä. Au. Mua kieltämättä väsyttää. Noin. Kun yö kului. Voi taivas. Kellokin on varmaan jo 3 päivällä tai... Eihän se ole vasta kuin 8. Eiköhän aamu ala kohta jo virrata. Päivällä. Eikö ne vieläkään nouse? Mä menen syömään aamupalaa, en mä enää jaksa ottaa. Oi. Heittokin oli yön väärinpäin, mutta anti olla. Missäs Kari on? Tai mikä se nyt oli? Ihan sama. Mä en enää muista mun kamujen nimiä. Me just tavattiin kyllä. Se oli se Sireena. Hei Sireena, sä oot jo hereillä. Mä voisin ottaa vähän näitä. Koiran ruokaa siis. Au. Otetaan toi pois, mä en jaksa tätä. Huomenta. Mä otan näitä napuloita tai näitä raksuja tai mitä nää nyt onkaan. Okei. Mitä kello? Au.
Tossa kaatuu helposti. Noin. Jäikö syömään? Ai. Ja. Au. Noin, nyt ollaan syöty. Ai. Mä kuljen kun hailaivaa. Oho, miksi mä laulan? Mä vähän unohdin, että me ollaan täällä. Joo, ja. Milloinkohan se yksi tulee? Meille tulee hieroja. Nyt se tuli varmaan. Mä menen jo sänkyyn makaan. Sama juttu. Tai no, ihan sama. Ja mäkin menen jo. Mä käyn vaikka avaan sille oven. Hei, tuu vaan sisään. Sitten mä tarvitsen jonkun ison jutun. Te voitte pistää nukkumaan. Sitten mä tarvitsen vaan jonkun ison jutun täältä. Vaikka toi. Tai no, mä voin ulkoa ison kiven. Tai jonkun. No tää murikka käy. Tai no tää tuoli. Elikkä. Aloitetaan tästä koirasta. Noin. Ensimmäinen hoidettu. Noin. Toinen hoidettu. Noin. Noin. Hai. Ja nyt mä vaan hidaan ne ulos ja tää koti on mun. Noin pois tieltä. Mä otan kyllä tuon pois, koska mä tykkään tästä rusetista. No ihan semmosen kapassosta. Oho. Näin. No niin, sit mä hinaan ne ulos. Hinataan sutkin ulos. Sitten sä. Ja sitten oot pielessä. Noin. Johan tääkin. Tää on ihan hirveä koti. Mä muutan. Kadulla. Mä oon yrittänyt sitä. Au, miksi mä kaadun aina? Ai moi! Hei! Ketä te ootte? Ai niin, te ootte te. Niin. Okei. Haluaisiko joku talon? Mä. Okei, te saatte sen. Se on tuolla muutaman risteyksen päässä. Joo.
Elis on täällä. Selvä, mä tuun. Tämmönen tää koti nyt siis ois. Vau, minkälainen. Mä haluun tän. Niin mäkin. Jee, me ostetaan tää. Ei se ois kuin 50. 50! Vähän! Vähänkö vähän? Okei, tossa on 50. Näin. Kiitti. Moi moi. Äkkiä pois. Se olisi moikkelis.